Iste redemptor omnium, es patebadis unicum, solus ante principium, natus in familie. Tullum mendus splendor Patris, tus excelsis omnibus, intendequas fundum preces, tui perorem famulni. Memento salutis aureor, quod nostri bondan corporis, ex illibata Virgine, nascendo corpam sum senis. Si presens descatur dies, cur esperantis circulum, quod solus a sede Patris, mundi salus advenebis. Uncelum terra mare, conne quod in eris est, audorem albendus tui, laudans exultae canticum. Nos conque qui sancto Duo, redemptis sanguine sumus, hodie natalis tui, in novum concilium. Gloria tibi, Domine, qui natus es de Virgine, cum Padre Sancto Spiritus, in semper Keskiaika. Keskiajan musiikki käsittää Euroopassa tehdyn musiikin itsenäisen kristillisen musiikkiperinteen synnystä 300–400-luvuilla aina 1300-luvun loppuun asti. Keskiajan musiikki on hyvin voimakkaasti yhteydessä kristilliseen kirkkoon. Monet länsimaisen taidemusiikin piirteet kehittyivät keskiajalla nimenomaan kirkon piirissä, muun muassa nuottikirjoitus ja polyfonia. Suurin osa kouluista ja säveltäjistä toimi kirkon piirissä. Gregoriaaninen kirkkolaulu syntyi 600-luvun lopulla tai 700-luvun alussa, kun Roomaan perustettiin Schola Cantorum, eli laulajien koulu, joka lauloi kaikissa paavin toimittamissa Jumalan palveluksissa. Schola Cantorumin piirissä alkoi hiljalleen muodostua eri Jumalan palveluksen teksteille säännönmukaiset melodiat. Gregoriaanisen kirkkomusiikin leviämiseen vaikuttivat ennen kaikkea poliittiset syyt. Paavin ja Frankkien kuninkaan liitto hyödytti molempia, ja yhtenäinen jumalanpalveluskäytäntö auttoi Pipin pientä sulauttamaan hajanaisen valtakuntansa yhdeksi kuningaskunnaksi. Kaikkien gregoriaanisten laulujen tarkoituksena oli ennen kaikkea tuoda esiin laulun tekstiä. Suurissa kaikuvissa keskiaikaisissa kirkoissa oli helpompi saada selvää lauletuista kuin luetuista teksteistä. Säveltäjät eivät pyrkineet kuvittamaan tai ilmaisemaan tekstin välittämiä tunnetiloja. Fraasit ovat yleensä muodoltaan kaarimaisia, alkaen ja päättyen matalaan nuottiin ja käyden fraasin keskivaiheilla korkeammalla, mikä vastasi puhutun latinan käytäntöä. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Deora, pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Polyfonia.
On todennäköistä, että Euroopassa esitettiin polyfonista musiikkia paljon aikaisemmin kuin siitä kertovat ensimmäiset kirjalliset maininnat ovat säilyneet. Yksinkertaisinta polyfonian muotoa, jatkuvan samana pysyvän pohjanuotin eli bordun äänen päälle laulettua melodiaa, esiintyy useimmissa eurooppalaisissa kansanmusiikkiperinteissä. Luku ja varsinkin nuottien lukutaito olivat hyvin harvinaisia kirkon ulkopuolella, joten maallista musiikkia ei juuri kirjoitettu muistiin, eikä sitä siksi ole paljon säilynyt. Trubaduurit ja truveerit. Suurin osa keskiajalta säilyneistä kansankielisistä lauluista on lyyristä perinnettä, joka syntyi hoveissa ja ylimysten tukemana. Tämä suuntaus alkoi 1100-luvulla eteläranskalaisten trubaduurien ja pohjoisranskalaisten truveerien tuotannossa. Trubaduurit ja truveerit olivat säveltäjärunoilijoita, joiden teoksia koottiin chansonniersiksi, laulukirjoiksi, kutsuttuihin käsikirjoituksiin. Nykyaikaan saakka on säilynyt noin 2600 trubaduurirunoa. Trubaduuri- ja truveerirunous sai paljon vaikutteita arabialaisesta runoudesta, joka kulkeutui Etelä-Ranskaan Maurien valloittaman Espanjan kautta. On jopa esitetty, että sanan trubaduuri juuret olisivat arabian kielen sanassa tarab, joka tarkoittaa ilon siirtämistä. Trubaduurien ja truveerien laulut käsittelivät monia aiheita, kuten politiikkaa, moraalisia kysymyksiä ja kirjallisuutta, mutta selvänä enemmistönä olivat rakkausaiheet. Laulut ovat yleensä kertosäkeellisiä ja tanssimusiikissa kertosäkeen esittivät usein tanssijat. Suomessa maallisesta musiikista vastasivat muun muassa leikarit ja piiparit, jotka kiersivät ympäri maata laulamassa. Maaseutu ja kaupungit tekivät tiivistä yhteistyötä keskenään. Lahjakas poika pääsi ensin kuoripojaksi pitäjän kirkkoonsa ja sen myötä ovet avautuivat myös kaupungin kouluihin. Tästä syntyi niin sanotut teinivaellukset, joiden mukana uudet laulut pääsivät leviämään. Oppilaat viihdyttivät ihmisiä laulamalla ja myös kerjäsivät almuja laulamalla. Pelimannit yleistyivät aivan keskiajan lopulla. Pelimanneja ei aluksi kunnioitettu ollenkaan, mutta heidän asetuttua paikoilleen arvostus hieman kohosi.